Okei, niin mun pitää mennä... Setti, mä oon niin kovissa pelkotiloissa, että mun pitää mennä leppaseen geometriin hetkeksi. Piristää mun mieltä. Dun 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 dun. Mä haluun vetää kyllä dashin läpitte. Okei, mena! Mena. Tästä me mennään ylös alas, ylös alas. Mä en oo nähny Gargee kuukausiin, koska se vaan lä. Toi hyppäs itestään. Toi hyppäs itestään. Venä, chatti, sanokaa mulle hyvä aihe mun Geometry Dash Rappiin. Geometry Dash Rappi. Okei, mä koitan muistella Serifin räppejä. Okei. Ja tästä me mennään noin ylös ja alas ja taas tänne näin. Ja sit me mennään tähän kohtaan, lennetään näin. Ja puskeesta neliöitä ylös alas Geometry Dash. Ja tästä näin me mennään ylös alas a. Sit me mennään piikit tippuu, lennetään, sit me mennään neliö kohta ylös, alas. Geometry Dash. Ja sit me mennään lentopallo kohtaan, aino pallo, mitä mä haluun, niin me on. En sanokaan tota loppuun, me pallo kohtaan, me men ylös ja alas. Ja sitten me mennään ja lennetään me pallolla kohti maalia. Mä oon niin hyvä ottaa Sätti, mä en osaa enää mennä geometri-räppiä. Tää oli jo paha biitti. Tää on tosi paha biitti. Biitti on paha, mut ei sille mitään maha. Mä vaan anna. 3, 2, 1 Geometry Dash. Ja me lennetään vasta tuuleen. Sit me tullaan goblin kohtaan. Seinät kääntyy tuuletin ja pari palloa. Dyn, dyn, dyn. Tää on kyllä sitten, mä tykkään tästä kartasta niin paljon. Mä oon pelannut tää joku 5 kertaa läpi. Tää on niin, mä tykkään tästä biisistä niin paljon. Miss Karge on läkkäämäs. Jos mulla toimis nyt custom mapit, mulla ei viimeks toiminut nää mapit oikein. Katsotaan jos nää nyt toimis. No niin, nyt nää toimii. Sätti, miksi te haluatte mä pelaan tälläsii? What? Mikä vittu toikin nyt taas oli? Mä haluun tämmöstä... Niinku missä ei tää... missä näin se sais niinku pelata tää? Eiku ei, tuon mä pelasin äsken. What? Entä tää? Jos tää suostuis tällä kertaa lataan tää. Ei, feilaa. Me lobotomy funk. Sätti, kattokaa tässäkään, lataisko tää? No tää toimi! Nois, okei. Okay. Make me, I just wanna tell you, like you, yeah I like you. Mulla on ikävä Gargee FPS. En oo nähny sen säkkei yli kuukauteen.
Miksi toi meni noin hitaat? Miksi tää hidastuu noin? No niin, nyt fokus. Mä hyppään liian aikaa. Okei, pari yriviä. Mä oon unohtanut kui kova toi mun kamera on. Oi saatana. No niin, ja mun kameran pidikekin meni vähän rikki. Toimiiks tää? Toimii. Tää meni vinoon. Sit sä etti tää mun kamera ihan vinossa. Okei, tää on vika yri. Penaa, mitä mun näytölle kävi? Tää lensi taaksepäin. Tähän tuli... Sitten mun näyttö on ihan täynnä kuolleita pikseleitä nyt. Yes. Okei, vika yri. I like you. Let's keep ringing. Don't wanna feel too good. Don't wanna tell you I like you. Miksi tää menee näin hitaasti? Mä en osaa olla rauhallinen. Tää on vika yri. Fire now! Okei, vika yri. Tää moppi hämää koko ajan. Tää vaan hidastelee ja nopeuttelee. Yse, kiitti kakkonen superista. Nyt fokus.
What? Easy! Easy! Olipa chatti helppo. Olipa chatti todella helppo. Ai niin, mulla ei tällä koneella niin hienoja näitä kuutioita. Se mikään oli se kuutio, mitä mä aina käytin, mä en edes muista enää. No, chatti Vena, mitenköhän mä, pystyisinkö mä pelaan... Vena. Jos mä laitan mun Vena kivekset tähän. Vena. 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 Chatti! Vena. Vena, Vena! Mä met... Chatti mun alla! Oh! Ai vittu, tää sattuu vähän. Vena. Chatti. Morjesta kaikille, se on Jukka Dutsen. Tänään mä vedän geometritässin läpi vaan mun munalla. Ei. Parempaa kuin Vena. Nyt. Tää on niin vaikeeta, Vena. Mitä sanon nyt? Aaaa, tää on niin vaikeeta! Siis legit chatti, onko kukaan päässy Stereo Madnessiin vaan munalla läpi? Legit, onko? Okei, nyt pitää ottaa hyvä asento. Nyt asetellaan tää hyvin tohon. Noni. Siis ei mä saa sitä... Mennään. Nyt. Come on. Toi lentokohta on niin vaikee. Sä mun jalkoja kramppaa oikeesti. Mutta tää on niin... Vena, pitäisikö jos mä laitan tän mun... Katsokaa, jos mä laitan tän näin mun housujen sisään, niin tää ehkä pysyy täällä paremmin. Venas. Hei, mitä mä nyt tarttaan? Noniin, Vena. Mulla on housujen sisästä. Vena. Nyt! Vena, mä rupeen löytää strätiin, Venakka. Mun pitää vähän laittaa mun kulli paremmin tuohon päälle. Nyt. Nyt. Okei, nyt mun säkit tippuu hyvin tohon Mouse ykköselle, kun mä hypin. Ei! Sieltä mä vannon, kukaan ei oo päässy munalla läpi. Kukaan ei oo ikin päässy munalla läpi tätä. Oh, mun reide kramppaa chatti. Chatti, onks toi vähän sus näköistä, kun mä oon kädet näin ylhäällä? Onko toi vähän sus? Okei, vittu, en mä ehkä enää pelaakaan tätä munalla. Mä vasta nyt rupesin miettimään, että... Toi näyttää varmaan vähän kyseenalaiselta. Okei, yksi yri. Akkaa, mä asettelen tää hyvin mun tikille. Vena, mä en nyt saa tätä...
Mä sain sen yhdellä kerralla niinku täydelliset tohon mun. No. Mä tarvii yhden täydellisen. Se rupee korkaan tosta, kun mä vähän tiiäksä innostun ja teen tällä eten. Niin. Ja miten mä nyt saan se? Noni, kelan nyt. Ei, tätä, en mä pääse tätä läpi. Kiitos Flashbang 2372 kakkosen raidista. Mä vannan chatin, mun on pakko opetella munalla pääsee läpi joku mappi. Vitu kello rupee seisoo näin paljon. Mä aloitin niin kauan, en mä ois ollut kauan livessä, kun mä aloitin niin tosi myöhään. Mai Summeri,